Varakunnat siellä. Tervetuloa Siinan muskariin. Mun nimi on Siina. Tänään ollaan täällä vähän jouluisissa tunnelmissa, eli meillä on tänään joulumuskari. Ja muskarissa tietysti aina lauletaan ja leikitään ja soitetaan ja tehdään kaikenlaista. Jos sulla sattuu olemaan siinä lähellä nyt jotain kulkusia tai vaikka tonttulakkia, missä on kulkunen, niin voit käydä hakemassa sen. Tai jos sulla on marakasseja tai rytmikapuloita tai jotain soittimia, mistä lähtee vähän helinää, niin niitäkin tarvitaan. Voit käydä nyt hakemassa ne. Hei! Ja muskarissa tarvitaan tietysti soittokäsiä. Ja nyt viritetään ne soittokuntoon. Hierotaan vähän tän näin. Lämmitystä käsiin näin. Sitten hierotaan jalkojakin näin. Hyvä, niin saadaan meidän soittokoneisto käyntiin. Heti kun laulu tarttuu, niin tuu vaan mukaan. Joo. Nyt alkaa muskari, Siinan muskari. Yhdessä lauletaan ja musisoidaan, kun alkaa muskari. Siinan joulumuskari. Hyvä, jatkappa vaan siellä, niin mä otan kanteleen mukaan. Näin. Nyt alkaa muskari. Siinan muskari. Yhdessä lauletaan ja musisoidaan, kun alkaa muskari. Siinan joulun muskari. Hyvä. Hei, nyt kun on muskarin alkulaulu laulettu, niin voidaankin aloittaa. Näin joulun alla tapahtuu kaikenlaista erikoista. Minäkin näin yhtenä päivänä, kuinka lumihangessa oli pienen pieniä jälkiä. Ne jäljet meni moneen talon luokse ja ne oli aina pysähtynyt ikkunan alle. Kukahan siellä on oikein tallustellut? No, mä jäin vähän katsomaan. Mä jäin kurkkimaan ikkunan taakse ja mä näin, kuinka siellä lumihangessa meni tosi nopeasti. Pikkuinen tonttu, niin. Minä näin, kun tonttu, sillä oli pitkä punainen hiippalakki. Ikkunasta kurkisti. Oho, minä näin, kun tonttu piiloon pujahti. Tuus mukaan. Minä näin, kun tonttu ikkunasta kurkisti. Minä näin, kun tonttu piiloon pujahti. Jos laulu on sulle tuttu, niin tuu vaan mukaan. Minä näin, kun tonttu ikkunasta kurkisti. Oho. Minä näin, kun tonttu piiloon pujahti. Tuu mukaan. Minä näin, kun tonttu ikkunasta kurkisti. Oho. Minä näin, kun tonttu piiloon pujahti. Niin. Tonttuja taitaa olla nyt näin joulun alla liikenteessä. Ne käy katsomassa, että miten lapset ja aikuiset valmistautuu jouluun. Mites teillä valmistaudutaan jouluun? Joko teillä on leivottu pipareita tai joulutorttuja tai laitettu joulukoristeita tai jouluvaloja? Mä oon keittänyt jo riisipuuroa, koska se on mun lempijouluherkku. Mut hei, ne tontun jäljet. Niin. Mä lähdin seuraamaan niitä jälkiä. Mä huomasin, että tonttu oli pudottanut pienen pussukan. Ja kun sitä pussukkaa heilutti, niin sieltä kuului jotain ääntä. Kurkistetaan. Sieltä pussukasta nimittäin löytyy pienen pieni kulkunen. Tää on tontun kulkunen. Kilisee kulkunen, kilisee kulkunen. Siitä on muuten laulukin. Onkohan se sulle tuttu? Jos sulla nyt sattuu olemaan kulkusia lähellä, niin voit soitella niitä, mutta ei tarvi soitinta. Me voidaan soittaa myöskin tänne jalkoihin näin, kun lauletaan. Kilisee kulkunen, helkkyen, välkkyen. Kilisee kulkunen, loistehessa nietosten. Kilisee kulkunen, helkkyen, välkkyen. Kilisee kulkunen,
laistehessa nietosten. Ai niin, mutta hetkinen. Ihan niin kuin mä olisin nähnyt tänään täällä mun muskarissa jotain. Joo, niinpä. Täällä on korillinen kulkusia. No nyt jos sulla sattuu olemaan siinä soittimia, niin voit soittaa niillä, mutta kädetkin käy oikein hyvin. Kilisee, kilisee kulkuunen, helkkyen, välkkyen. Kilisee, kilisee kulkuunen, loistehessa nietosten. Kilisee, kilisee kulkuunen, helkkyen, välkkyen. Kilisee, kilisee kulkuunen, loistehessa nietosten. Aikamoinen helinä käy. Hei! Kilisee, kilisee kulkuunen, helkkyen, välkkyen. Kilisee, kilisee kulkuunen, loistehessa nietosten. Kilisee, kilisee kulkuunen, helkkyen, välkkyen. Kilisee, kilisee kulkuunen, loistehessa nietosten. Niin, joulun alla on mukava soitella kulkusia. Niistä tulee usein jouluinen olokin. Ai niin, mutta se tonttu. Minneköhän se tonttu on oikein ollut matkalla? Laitetaan soittimet hetkeksi pois ja lähdetään tontun perään. Mitään näin joulun alla tontuilla on kova kiire. Touhuja tohina. Ja nyt ne pyörii. Mennään me mukaan pyörimään. Nousepa ylös. Tontut pyörii ympäri ja mitähän kaikkia muuta ne touhuileekaan. Taikaradio. Saisko tontu joulutouhuihin vähän musiikkia meille? Kiitos! Hei. Ja nyt ne tontut on siellä pyörimässä. Pyöri sinäkin, jos sulla on siinä mukavasti tilaa. Voit välillä vaihtaa suuntaan, että me pää ihan pyörälle. No tontut ne pyörivät ympäri, ympäri ja ympäri. No tontut ne pyörivät ympäri koko päivän, koko päivän. Hei, nyt te tontut alkaa hyppiä. Tontut ne hyppiä hyppeleen. Oho. No tontut ne hyppiä hyppelee, hyppelee ja hyppelee. No tontut ne hyppiä hyppelee koko päivän. Joulun alla tontut myöskin leikkii ja ne sanoo usein leikeissänsä näin, että tipe tipe tap ja tipe tipe tap. No tontut ne sanoo, että tipe tipe tap, tipe tipe tap ja tipe tipe tap. Tontut ne sanoo, että tipe tipe tap koko päivän, koko päivän. No niitä tontun leikkejä kuuntelee joulupukki ja joulupukki koittaa nää ennen joulua nukkua. Niin, se sanoo psst. Pukki se sanoo, että psst. Pukki se sanoo, että psst. Koko päivän, koko päivän. Mutta ei pukki voi siellä nukkua, sillä vuori huutaa tosi monta kertaa aina puurolle ja puurolle. No joulumuori huutaa puurolle, puurolle ja puurolle. Hei, joulumuori huutaa puurolle koko päivän, koko päivän. Mutta tuon tuolla on hirveä kiire, touhuja tohina. Oi, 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 niillä on paljon tehtävää. Juu, tipe tipe tap, tipe tipe tap. Mitähän kaikkea ne siellä touhuilee? Aikamoista pyöritystä on tontuilla näin ennen joulua. Mut se meidän pikkutonttu. Minne sen jäljet menee? Nyt me lähdetään niitä seuraamaan. Tosin tuli nälkä. Voitaisko mekin mennä syömään vähän puuroa? Joo, mennään vaan. Tosin meidän pitää nyt se itse keittää, niin istu taas alas. Näin. Ja puuroa keitetään tietysti kauhalla. Meillä on suuren suuri kattila. Pistäpä peukku ylös ja ota peukusta toisella kädellä kiinni näin. Tässä meillä on hyvä kauha.
Juu, ja jos sulla on siinä kaveri vieressä, niin voit ottaa kaverin peukusta tai aikuisen peukusta kiinni, niin voidaan sitten yhdessä keitellä. Näen, että joulu on taas kattilat täynnä puuroa. Hei, jos tää laulu on sulle tuttu, niin tuu vaan heti mukaan. Taikaradio, saiskos meille vähän musiikkia tähän? Kiitos! Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Nyt sitä saa vatsaansa täyteen puuroa. Nyt sitä saa vatsaansa täyteen puuroa. Lisää puuroa tarvitaan, ei tää riitä kaikille. Peukku ylös, toisella kädellä peukusta kiinni ja näin me keitellään. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Nyt sitä saa, vatsaansa täyteen puuroa. Nyt sitä saa, vatsaansa täyteen puuroa. Hei, mutta nyt pitää keittää lisää puuroa, että riittää varmasti kaikille. Voi kuinka meillä on hauskaa, jaa. Joulu on taas, voi kuinka meillä on hauskaa. Joulu on taas, voi kuinka meillä on hauskaa. Lapsilla on aamusta iltaan hauskaa. Lapsilla on aamusta iltaan hauskaa. Hei, mut nyt lauletaan nämä molemmat säkeet peräkkäin. Ota peukusta kiinni ja voit ottaa monenkin ihmisen peukusta, joo. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Joulu on taas, kattilat täynnä puuroa. Nyt sitä saa, vatsaansa täyteen puuroa. Nyt sitä saa, vatsaansa täyteen puuroa. No joulu on taas, voi kuinka meillä on hauskaa. Joulu on taas, voi kuinka meillä on hauskaa. Lapsilla on aamusta iltaan hauskaa. Lapsilla on aamusta iltaan hauskaa. Oi, oi, oi. Hyvä. Nyt on massut täynnä puuroa, niin voidaan jatkaa tontun etsimistä. Vai pitäisiköhän meidän ensin kokeilla, että mitä kaikkia temppuja ja juttuja ne tontut osaa tehdä? Niin. Tontut on todella taitavia. Ne osaa sormilla tehdä näin. Soita sormia vilkuttele, kyllä me tontut tanssitaan. Soita sormia vilkuttele, kyllä me tontut tanssitaan. Hei, ja jos sulla on tilaa, niin sitten sä voit pyöriä paikalla ympäri vaikka. Älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Joo. No soita sormia vilkuttele, kyllä me tontut tanssitaan. Soita sormia vilkuttele, kyllä me tontut tanssitaan. No älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Mut hei, nyt heilutellaan käsiä. Laulakaas ja minä hyppään tänne pianoa soittamaan. Soita käsiä vilkuttele, kyllä me tontut tanssitaan. Soita käsiä vilkuttele, kyllä me tontut tanssitaan. Pyörtää, älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Mitäs muuta tontut osaa tehdä? Ne osaa vaikka tömistää. Nyt kaikkien tömistysjalat käyntiin, hei! Soita jalkoja temistele, kyllä me tontut tanssitaan. Soita jalkoja temistele, kyllä me tontut pyöritään. Älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Mitäs muuta tontut osaa tehdä? Onko niillä taputuskädet mukana? Hei, taputellaan, joo! Soita käsiä taputtele, kyllä me tontut tanssitaan. Soita käsiä taputtele, kyllä me tontut pyöritään. Älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Tontut osaa myöskin soittaa. Ja nyt jos sulla sattuu olla jotain soittimia siinä lähistöllä, niin käypä hakemassa, sillä tontut osaa soittaa orkesterissaan vaikka marakasseja.
Lähteekö marakassista ääntä jo? Jos sulla on nyt joku purnukka tai lelu, josta lähtee myöskin ääntä, niin sekin käy oikein hyvin, mutta kädetkin käy loistavasti. Hei, nostapa marakassi ilmaan, näin korkealle. Ja mites matalalle se menee, noin hyvä. Hei, marakassi soittaa näin. Marakassia soittelen näin, kyllä me tontut tanssitaan. Marakassia soittelen näin, kyllä me tontut tanssitaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Ja marakassi korkealle kattoon! Ja löytääkö marakassi polven? Joo, entäs napa? Hyvä, entäs sormenpää? Ja sitten? Löytääkö marakassi tänne kämmenelle? Hei, soitellaan sinne niin. Marakassia soittelen näin, kyllä me tontut tanssitaan. Marakassia soittelen näin, kyllä me tontut tanssitaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Nostapa marakassi korkealle kattoon. Löytääkö se pään päälle? Entäs olkapäälle? Löytääkö marakassi leualle? Entäs korvalle? Joo. Hei, löytääkö se tänne jalan päälle? Nyt me voitais soitella vaikka tänne näin. No marakassia soittelen näin, kyllä me tontut tanssitaan. Marakassia soittelen näin, kyllä me tontut tanssitaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on kerran vuodessa vaan. Älä sinä turhia kainostele, joulu on harvoin vaan. Ja vielä viimeiset loppusoitot sille marakassille. Hyvä, pistetään marakassit pois. Ai niin, mutta ne tontun jäljet. Nyt lähdetään niitä seuraamaan. Pikkuinen tonttu on vielä löytämättä. Hei, täällä näkyy paljon jälkiä. Nyt nouskaas kaikki ylös. Lähdetään tontun matkaan mukaan. Lähdetään ensin hiipimään. Ja mitähän siellä tapahtuu? Taikaradio. Saisiko pikkuinen tonttu lauluun vähän musiikkia meille? Kiitos. Pikkuinen tonttu hiipin näin, jalassa tossut väärinpäin. Pikkuinen tonttu hiipin näin, tästä se joulu alkaa. Tästä se joulu alkaa. Pikkuinen tonttu kurkisti näin, jalassa tossut väärinpäin. Pikkuinen tonttu kurkisti näin, tästä se joulu alkaa. Kurkisti näin, kurkisti näin, kurkisti näin. Tästä se joulu alkaa. Pikkuinen tonttu hyppeli näin, jalassa tossut väärinpäin. Pikkuinen tonttu hyppeli näin, tästä se joulu alkaa. Itta hyppeli näin, itta hyppeli näin, itta hyppeli näin, tästä se joulu alkaa.
Olipas siinä vauhtia. Nyt istahdetaan vähän alas. Oi, oi, oi. Aikamoista vauhtia siellä tontulla oli, mutta ei vieläkään näkynyt tontusta. Muuta kuin vain jälkiä. On se nopea kaveri. Joo. Hetkinen. Taikaradiostahan näkyy jotain. Mitähän siellä on? Oi. Täällä on tähti. Niin. Tonttu on jättänyt meille vähän valoa, sillä jouluisin illat on aika pimeitä. Niin. Mutta jos taivaalla olisi monta tähtiä, niin ne valaisis paljon paremmin meidän jouluissa iltaa. Niin. Tulisiko joku laulu mieleen tästä tähdestä? Niin voitaisiin laulaa sen avulla sitten lisää tähtiä taivaalle. Onkohan tuikit tähtönen sulle tuttu laulu? Laitetaan ensin kaksi omaa tähteä taivaalle tuikkimaan näin. Ja lauletaan tähdet taivaalle. Ja leikitään ensin helpompi leikki, niin pääsee pienimmätkin lapset sitten mukaan. Tuikit tähtönen. Iltaisin sua katselen, korkealla loistat vaan, katsot alas maailmaan. Tuikit tähtönen, iltaisin sua katselen. Hyvä. Nyt nostetaan lisää tähtiä taivaalle. Leikitään vaikeampi leikki, se on varmaan isommille tuttu. Ja hei, lähtisikö meistä niin paljon lauluääntä, että se kuuluu tuonne ylös avaruuteen saakka, tähti taivaalle? Joo, hei, kaikki laulaa. Tuikit tähtönen, iltaisin sua katselen, korkealla loistat vaan, katsot alas maailmaan. Tuikit tähtönen, iltaisin sua katselen. Hei, me laulettiin taivas täyteen tähtiä. Kiitos kaikille tähtilaulajille. Ja kiitos Taikaradion tähdellekin. Tosin, mikäs tänne Taikaradio eteen nyt on tullut? Täällä on tämmönen pieni arkku. Onkohan tonttu jättänyt tän meille? No, ehkä tänne saa kurkistaa. Oho. Täällä on tämmönen pienen pieni koneisto. Tää on soittorasian koneisto. Ja täältä kuuluu nyt joku laulu. Mutta mikähän tää laulu on? Kuunnellaan. Tää on sulle kuuntelutehtävä. Kaivetaan kuuntelukorvat esille, hierotaan ne kuunteluvalmiuteen. Mikä laulu? Onko se sulle tuttu? Oliko tuttu laulu? Sitä kuullaan usein näin ennen joulua ja varsinkin jouluaattona, kun joulupukki tulee käymään kylässä. Silloin usein on kiva laulaa tai esittää joulupukille jotain. Voi vaikka laulaa tämän laulun, mikä tuli täältä soittorasian koneistosta. Se oli joulupukki, joulupukki, valkoparta, vanha ukki. Niin, sen voi laulaa joulupukille tai sitten jonkun muun laulu. Ahaa, nyt alkaa kyllä tuntua siltä, että tonttu on jossain lähistöllä. Piti laittaa toi soittorasia ja arkku tonne lattialle, mutta sinne onkin ilmestynyt paketti. Paketti jo ennen joulua. Saiskohan tänne kurkistaa? No ehkä vähän voidaan raottaa. Joo, mitähän täällä oikein on?
Oho, ettepäs arvaa. Täältä nimittäin löytyy se pikkuinen tonttu. Se on vähän väsähtänyt näin ennen joulua, kun on paljon touhuja. Ja sitten se on mennyt lahjapakettiin nukkumaan, mutta onneksi me löydettiin se. Annetaan sen nukkua siellä rauhassa ja sitten se pääsee jatkamaan omia touhujansa. Mutta ehkä sä voisit kuunnella vielä, kun me lauletaan meidän viimeinen laulu. Niin, me nimittäin lopetellaan nyt meidän muskari. Pistetään pikkutonttu tohon istumaan, noin. Ja paketti tänne, näin. Meillä oli tänään tämmönen muskari. Me lähdettiin pikkutontun jalanjälkiä etsimään. Löydettiin kulkunen ja sitten me vähän kokeiltiin, että miten ne tontut pyörii ja tekee kaikenlaisia temppuja. Ja sitten me keitettiin puuroa ja sitten me soitettiin marakassa ja muuten. Ja vähän hiivittiin sun jalanjälkienkin perässä. Ja laulettiin muuten Tähdetkin taivaalle. Kunnes me sitten löydettiin sinut. Ja nyt me lauletaan loppulaulu. Hei! Kantele tuolta mukaan näin. Sehän oli se, että nyt loppu muskari, Siinan muskari. Yhdessä laulettiin ja musisoitiin, kun oli Siinan muskari, joulumuskari. Hei! Pistäpä soittokädet tänne näin, koneisto käyntiin, joo. Nyt loppu muskari, Siinan muskari. Yhdessä laulettiin ja musisoitiin, kun oli Siinan muskari. Joulun muskari. Kiitos paljon seurasta. Laulellaan taas, kun tavataan, ja oikein mukavaa joulun aikaa kaikille. Tehdään kaikkea kivaa näin ennen joulua. Joo, moikka moi! Voitaisko me mennä leipoa vaikka piparilta tai joulutorttia?